Yleensä jätkien kämpät ei ole hirveän mahtavia, mutta meillä täällä Rauhalahdessa on jätkän kämppä, mistä paremmaksi ei mene. Me järjestetään perinne- ja savusauna-iltoja täällä ympäri vuoden tiistaisin ja kesällä tiistaisin ja torstaisin. Tänne voi kuka vaan tulla elämysiltaan ja nauttia savusaunan löylyistä. Ja toki voi käydä myös uimassa ja talvella avannossa, jos uskaltaa. Perinnepöytä on nyt katettuna ja tarjolla on paikallisia makuja ja herkkuja sesongin mukaan. Ja tarjolla myös kalakukkoa, eli kuopiolaisten suurta herkkua alkuruokapöydässä. Viulisti ja haitaristi viihdyttää teitä musiikillaan, jutuillaan ja kesäisin täällä on tarjolla myös ihan huikeita tukkilaisesityksiä. Miten tämä on päätynyt meille? Vuonna 1987 Rauhalahti sai mahdollisuuden ostaa tämän huikean tukkilaiskämpän. Nyt jätkän kämppä toimii yleisten perinne- ja savusaunailtojen lisäksi tilausravintolana, jossa paikkoja on 120 hengelle ja A-oikeudet. Se sijaitsee Kallaveden rannalla vain 600 metrin päästä Kylpylä-hotellista. Ja tiesiksi, että täällä on todella suuri savusauna, jota jotkut kutsuu jopa maailman suurimmaksi. Mahtuu mukavasti 60 henkeä kerralla, mutta ennätys on jopa 100. Tervetuloa Rauhalahteen jätkän kämpän lempeisiin löylyihin!